Tervetuloa Mindin harjoitusten pariin. Tässä harjoituksessa rauhoitetaan hermostoa hengityksen avulla. Ja tämä harjoitus on sellainen, mikä auttaa parempaan uneen, helpompaa unen saantiin. Pyöräytä nyt 3 kertaa hartiat etukautta ympäri. Ja anna hartioiden laskeutua omalle paikalleen. Ja harjoituksessa se tarvit molemmista käsistä peukalot. Niin, että sie oikealla peukalolla suljet oikean sieraimen ja vasemmalla peukalolla sie suljet vasemman sieraimen. Ja harjoitus kulkee niin, että sinä hengität vasemmasta sieraimesta sisään, kun oikea sierain on suljettuna, ja oikeasta sieraimesta ulos, kun vasen sierain on suljettuna. Hengitä nyt sisään. Tuo oikea käsi oikealle sieraimelle. Hengitä vasemmasta sieraimesta sisään. Sulje vasemmalla peukalolla vasen sierain ja hengitä oikeasta ulos. Sulje oikealla peukalolla oikea sierain ja hengitä vasemmasta sisään. Ja sulje vasen sierain, hengitä oikealta ulos. Sulje oikea, hengitä vasemmalta sisään. Sulje vasen, hengitä oikealta ulos. Jatka näin, kunnes minä kerron lisää. Ota vielä viimeinen kierros. Ja hengität oikealta ulos lopuksi, minkä jälkeen vapautat kädet jonnekin siihen sun syliin. Ja jatkat hengitystä nenän kautta ilman erityistä ohjausta. Lopuksi voit aukaista silmät ja ehkä vähän venyttelet ja vanuuttelet, kiität ittees, että annoit tämän pienen lepohetken itsellesi. Mutta muista, hengitysharjoitukset ei ole suorittamista. Yritä päästä sinne mahdollisimman rentoon tilaan ja nauttia siitä hiljaisuudesta ja pysähtymisestä. Ja muista, että tämä on harjoitus. Kukaan ei ole mestari ensimmäisellä kerralla. Joten sinä voit tehdä tätä harjoitusta uudelleen ja uudelleen. Vaikka joka ilta. Ota tästä itsellesi hyvä tapa kohti parempaa unta. Kiitos.